Hei, YouTube! Moi! Tää on Lolo Anservulla, tää on Islandcraft. Tää on kyllä kräkkä. Tuu sinne koloon, mennään sinne nyt. Koloon? Mä olen jo. Mä en oo vielä. Jahdataanko sua? Hui! Nyt mä tippuisin. Ei, no mä huomasin. No älä. Sä lautit. No niin. Heti varmasti johtaa. Ei voi ottaa. Sai superhypertelu. Kiva, mulla on puolelkku. Oikeesti vittu. Laitaks sä että siitä super? Joo. Ovi kiinni, nyt mennään tänne. Mä pääsin siihen suokelista! Mä luulin, että mä nyt ulos! Mitä? Ei! Hamon kameri! Sairas! Tää on epistä! Mä oon niin surkea muutenkin PvP. Hyvä alku. Tosi hyvä alku. Oli 5/5, 6/5. Kun heti varmasti johtamaan ja sit solit siellä saakeli tornissa. Mä voitais Apua, mä oon vedessä. Mä haluan tänne kojuun. Sinne ei vaan pääse. Pääsepä. Mä oon kojussa. Mä haluan piiloon. Mä haluan mut opettaa 27. Okei. Se sä olet. Venäjä mä otan tän pois tunnistassa jo 55 sekuntia. No niin, nyt sä voit vähän paremmin tehdä. Missä sä oot? Ai mä näen sut. Mä näen sut, mä tuun tappaa sut. Mitä? Mun hiineklitsasta tulos. Ja kuolin taas. The Blazed Dog tappoi. No, mä mennään takas. Wii! Mä tipun nyt. Wii! I'm alive! Okei. Pitää varullaan. Mä menen piiloon heti, ettei mua tapeta. Mä menen tämmöiseen pimeäseen paikkaan, jos kukaan ei näe mua, niin mä oon täysin turvas. Missä päissä olet? Turvas. Täällä on joku hirveä battle campi menossa. Shiftaaks sä? Mä oon nyt piilos. Minä olen Oi, tää Bladed tako sokee! Mitä? Kato tuon chatti! Mutta se ei tullu hakkaamaan. Kato chatti! Siinä oli jotain simaa. Oikeesti toi oli vähän sokee toi tyyppi tossa. Kukaan ei näe, että mä oon tässä. Mä oon niin hyvässä piilossa. So well hiding. Oikeesti on pakko näyttää tää klippi. Näkyykö toi mut? Se näki mut! Run! Mr. Blooded Duck näki mut. Ja mä kuolin. Mä pyörin täällä jossain. Hei. Ei, mä tule sit kun tulet sen alas. Mä hyppään nyt taas kuopassa, mä tuon. Hei! No sit kun näyttää semmosen oranssin lehtitalon ns. Oranssi lehtitalo. Se sun takana. Täällä? Ei, mikä oranssi? Vissiin timanttimiakka. Mä kuolin taas. Oliko sä äsken keskellä tappelua? No olin kai. Siinä oli joku kaktuspäinen tyyppi, millä oli timumiakka. Joo, mä näin sut. Samaan suuntaan vai sitten puolpäin? Joo, just siinä.
Mua seurataan. Mä löysin. Run. Mua ei aita takaa, mulla ei mitään chanceja survivaa. Kiva. Okei, mä koitan eksyttää tää. Siis mä kierrän täältä. 3 kannua kerralla, sitten kaikilla. Oikeesti, kuin Samuli on? Se seuraava silti! Mikke? Mä oon kuses. Se seuraa mua koko ajan. Kus Pavnille sai tähän? Mä yritän, jos toi ei nyt asiloi mua. Pavni paikka. Mä otan ennen mä näen sut ehkä. Joo, sä oot sä. Sut jahdataan. Eihän jahdata, kuolleet. Oikeesti tää oli varmaan mun 7. kuolema jo. Kun Samuli joutui mut oikein lähtee. No heti kun sä sanoit, että sä tulet tähän servuun, niin se... Hei, mun pitää nyt mennä moro. Se sanoo mulle, että kyllä. Vois koittaa nyt sitä servua. Ok. Mä varmaan lopetan kuvaamisen jo. Onko se sitä vielä? Joo. Eikö sä sano, että... Mitä? Vittu, mä palon! Sä olit lopettanut se silloin 5 sekunnin kohdalla. En nyt ihan. Okei, mä lopetan tämän kuvauksen ja pistän tupeen. Moro! Morjaa.